Eilen oltiin Vitmaojalla ja nyt on 22. elokuuta. Tultiin nyt Takotalle. Tämä meidän pikkumökki tässä lähimetässä. Tää tänne on semmonen kilsan verran. Vähän vaijakin mökiltä. Makkaranpaisto ja kahvin keitto. Yllättäen sulo mukaan. Pikkusen ripsii vettä ulkona, mutta ei se haittaa, kun nyt on mökki pään päällä. Alkaa kohta paistelle makkarat. Saa ne paistettua tässä. Semmoista hommaa. On vähän joka paikka kipienä eilisestä melomisreissusta. Tempasti Sulon kanssa 15 kilsaa kanootilla, niin huomaa, että on niin alasella ja kaikki nuo tukirankalihaukset ja olkapäät aika tulilla ollut eilen. Kattelin tuossa tänään kanoottia päivän valolla, niin melko paljon oli ottanut rantua pohjaan. Ei ainakaan vielä vuotanut ja sitähän voi aina fiksata sitten. Tämmöstä.